Huomenta. Nyt tänä päivänä on haasteena, kuka on pölin tägi. Voi olla, että minä voitan sen. Tässä on esittelyssä saksi, viisiteräiset saksisuikaleet, jolla voi leikata vaikka hameen helmaan suikaleita. Ai, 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 ai. Nyt tämä hajoaa. Ja sitten, nyt tästä meni pieleen, mutta todellakin niin suikaletta. Näitä voi sitten leikata, jos haluaa ruoan sekaan jotain vihreitä, niin suikaleiksi, mutta kun ei tässä nyt ole, niin oi, ohi, ohi, mutta hyvänen aika. Täällähän on vihreitä ikkunalla. Tämä on mikäs tämän nimi onkaan, tämä yrtin. Persilja! Ja persiljaa, jos haluaa syödä, niin voi leikata tästä näin, vaikka jos tämähän voi syödä tietysti kerrallakin. Näin. Tämä poistaa nestettä. Turvotus häviää itsestään. Joo, tämä ei ollut tähän niin hyvä, mutta haen tuolta ulkoa kohta semmoista, jolle tämä on hyvä. Heips!